Koko Ilves, Ilona Kolmonenlainen, Akkera, Moona Vanpaa, ensin Kisa Veikko, Kaisa Virtanen, Kyläskylän kirjoittajuuden ja Kaisa Ylikyhkä, Yritys, Katja Lundberg, ensin Kisa Veikko, Moona Jäppinen, ensin Kisa Veikko, Kaisa Honkahan, Kärjen Tarmo, Pinja Potinurmilainen, Akkera, Moona Ylmen, Timpoli Urheilijan ja Satu Rautilainen, Äänekosken urheilija Kaurin kotimainen kärkijohdan Kaisa Ylillä 4.25.40. Ja niin se oli, että Aisa Laurinen Nantari löi 100 euroa ja 100 jäätelöä 4.85.40. Ja sitten 1500 metrin suosikit Ylen poimintana Kaisa Tyni pyyttää yrityksen kuvissa. Ja numerolla 5 nuori upaus Ilona Kononen Laarin Akkera. Ja sitten tämän matkan hallitsija Sara Kuivisto Borgo Akilles. 3 mestaruutta ennen tätä puhkee.
suuaan ja kuulla kirkantaa viimeiset kierrokselle. Ja nyt tärkipartalua saada uimistoon. Katja Lundin kakkosena, kolmantena Kaisa Honkaara tässä vaiheessa. Ja näin saa Kuivistolta selvä rytmin vaihdos tuolla takasuoralla ja Kuivisto lähtee siinä kohtaa omille teille. Nostaa vesiliä maaliin, Kuivisto tehty tyyppi 10 metrin raa. Ilona Morolle kakkosena, Kaisa Honkaara kolmantena. Ja sen verran rauhasti mentiin, että 4.29, 4.29.